tuskin mitään kovin halpaa on nyt, nimittäin kuvataan alkaliparistolla, ei uudelleen ladattavilla. Uudet on hankittava, semmoset uudelleen ladattavat, kun näissä vähän paskana alkaa olla. Niin tota, analoginen paikallistelevisio nyt sit parantumaan ja näin poispäin. Siinä on toi antenni ja ensimmäisiä koelähetyksiä tehty. Ja nyt kun vielä vahvistin löytyy, niin te Salo-Ollikkala-alueella olijat, niin ottakaa se teidän perinteinen vanha televisio esille ja analoginen. Myös noissa uusissakin televisiossa ja varsinkin älytelevisiossa voi katsoa analogisen kanavapaikka 16 ja 17, niin otatte sen valmiiksi, nimittäin lähipäivinä toi valmistuu tossa ja semmottiin, että ei se nyt varmaan tosi minkään kovinkaan kauas kyllä kaiju ne signaalit, mutta tota no, niin voitte kokeilla siltikin. Mut sanotaan siitä sitten, tiedotetaan heti täällä Papukatti XD Sannerilla, että milloin on valmista. Et jos se ei näy, niin se ei ole minun ongelma. Tää ei koko maailman kaikkeudelle tämmöset kaikki lähetykset näy. Täytyy niitä vahvistimia etsiä ja semmottiin. Semmottiin, mutta onneksi on oma televisiokanava, vaikka jotain puhelinohjelmaa siellä pitäisi järjestää. Että fani numero 0417487536. Niillä mennään näihin kuviin ja tunnelmiin.